Hei, mä en oo tästä nyt yhtään varma. Älä rupea skakaamaan nyt. Missä se puhelin on? Tossa. Mä sanoin, että se pitää olla tossa noin. No niin, äkkiä nyt. Mitä? Hiero! Mistä? No, hartioista. No, oi, just siitä. Oi, ai, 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 ai. Moi. Älä lopeta. Ai, ihana. Mitä? Ai sä kerkesit vastata siihen? Joo. Joo, mä huomasin, että se oli mennyt päälle. Joo. Arvaan naurattiinko me Aleksin kanssa kauankohan sä oot kuunnellut tätä? Arvatkaa, mitä mä kuvittelin, kun mä kuulin Hannan voikkimisen tästä sun Aleksin kännykästä. Hei, oot sä hullu. Mä oon vaan perustanut tänne tämmösen rouveen privaat hieromalaitoksen. Ai niin, paljon mä oon sulle velkaa? No. Aha, jos täälläkin on joku voihkiva kotirouva, niin mä en kyllä sitten tiedä, mitä mä teen. Ilkkasaliin. Mitä? Joo. Mä tuun heti. Auto-onnettomuus.